Kristian Kuusala pääsiäismaanantai ja illalla sitten neljäs finaaliottelu. Minkälainen meininki tällä hetkellä on? No hyvä fiilis tietenkin, että odottava. Kiva päästä taas pelaamaan ja mutta kun katseet eteenpäin. Alkaako olla vähän semmoista positiivista jännitystä kehossa? No kyllä jännitystä aina on vähän ennen peliä tuossa noin. Se on ihan hyvä asia, että semmoista pientä, mutta ei liikaa kuitenkaan. Kävit tuossa justiinsa aamujäillä, mitä kävitte siellä läpi, vai oliko enemmänkin semmoista verenkiertoa elimistöä? No vähän, ihan normiverryttelyä, että mitä ollaan tässä nyt 80 kertaa tehty pelipäivän hamreeniä, niin ei mitään sen kummempaa. Että vähän jalkoja liikkeelle, hikeä pintaan ja hyvä fiilis. Tässä on tosiaan 3 finaaliottelua pelattuna. Miten sä summaisit omaa ja teidän kentällisen pelisytyksen? No kovaa taistelua suuntaan ja toiseen ja välillä onnistumisia ja paljon parannettavaa. Että pitää nostaa tasoa vielä ja koko ajan niin koitetaan silleen ketjun peliä ja joukkojenkin peliä saada silleen koko ajan niin kiihtyy ja parempi. Aina seuraava peli pitää tulla parempi. Mihinkä asioihin sä erityisen toivot parannusta teidän kentältä? No ei, mä osaa sanoa mitään sen erikoisempaa. Että jatketaan samalla lailla tai kiekkoa ja maalille ja riparin maaleja ja pidetään oma päivä. Tää finaalisarja on ollut odotetun tasainen. Millaista ottelua tänä iltana povaat? Maalin peli varmasti tulee olemaan, että kovaa taistelua puoleen ja toiseen, että ei mitään havaijikiekkoa. Kova vääntöä molemmilla maalin edustoilla ja sellaista. Tän illan peli on tosi iso senkin takia, että voitolla olisi sitten mahdollisuus katkaista tai koittaa katkaisua ensi keskiviikkona, kun taas sitten tappiolla tulisi paras 3 ja poikkeeksi jotenkin aikaisemmista peleistä. No ei, kyllä me ajatellaan silleen niin kuin peli kerrallaan vaan, että menneet on menneitä ja lähdetään hakemaan seuraavaa kiinnitystä vaan, että ei sitä mieti muuta kuin sitä seuraavaa peliä ja seuraavaa vaihtoa pelissä. Minkälaisella agendalla Tappara tänään ottelun lähtee? No varmaan samalla lailla mitä nyt tässä ollaan pelattu, että pelataan fyysistä peliä ja maalinerostot hyvin hallussa molemmissa päissä ja koitetaan pitää täällä pienemmässä kaupallassa vähän enemmän painetta vielä heidän pakeilla. Lauantaina Kärpät tuli tosi kova ottelu, olitte sen alussa vähän jaloissa. Onko tänään erityisesti painottu tuohon erään alkuun? No ainahan sitä puhutaan, että tärkeitä hetkiä on mutta ei sitä kaveri kumminkin molemmat yrittää täysillä ja me pystyttiin heidän hyvän hetkensä siellä tappaa pois. Että jos he tulee tänään kovaa, niin meidän pitää taas vastata siihen. No miten sä kuvaisit Tapparan joukkueen otteita, niin mitä hyvää sä olisit nähnyt ja missä taas joukkueen parannettavaa vielä? No sanotaan, että me ollaan pystytty maalin edustalla tekemään hyvin maskia ja toisaalta Metsolle tekee tilaa ja sitten torjuu. Varmaan semmoinen niin kuin kiekon kanssa voitaisiin pelata ehkä vähän enemmän, mutta ei sekään nyt silleen hirveän parannettavaa siellä, että hekin tykkää pelata kiekolla, niin ei sitä voi koko ajan kumpikaan pitää. Me lähdetään samalla omalla pelisapunnalla tähän kuin aikaisemminkin. Loppuun vielä. Tämä on varmasti täpötäysi Hakametsä ja hieno tunnelma kotiyleisö edessä. Kristian Kuusalan terveiset paikallisapuille faneille. Ei muuta kuin lisää ääntä pyttyyn vaan. Ja tosi hieno oli viime pelissä oikein aistisen 6. kenttäpelaajan sinne, niin ei muuta kuin tänään vielä napsuinen.